Tervehdys kaikki kuulijat. Olen Joonas Vepsäläinen suoraan Sporttipuolueesta. Oletteko koskaan miettineet, miten liikunta voi vaikuttaa elämään? Mennäänpä katsomaan Miroa, joka selittää teille hieman tarkemmin. Tervehdys kaikille. Mä oon Miro Aaterekkaan Sporttipuolueesta ja mä kerron vähän teille enemmän, miten liikunta vaikuttaa teidän elämään. Liikunta voi jakaa yleensä 3 eri osa-alueeseen. Psyykkiseen, fyysiseen ja sosiaaliseen. Nyt mennään aluksi katsomaan, miten sosiaalinen vaikuttaa. Hei kaveri, lähdet pelaamaan meidän kanssa. Mut kun mun pitäis lukea ja mä en edes osaa pelaa. Ei se mitään, me opetetaan sua. Sä et lukee myöhemminkin. Mennään. No, katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä! Hyvä jatka! Kaveri hei, nämä tavat ei ole hyviä. Meillä on paljon parempia vaihtoehtoja tarjota sun elämälle, kuten vaikka liikunta. Mennään pelaamaan. No mikä ettei? Mitä hemmetti? Ei sulla ole asiaa tänne kentälle. Hei, kaveri. Lähde menemään. Mitä? Tulkaa jatkaa. Mitä? Lähde menemään. Kuten huomaatte myös, liikunta tuo yhteisöllisyyttä ja turvaa ja vastustaa kiusaamista. Urheilullinen mies näyttää aina paremmalta. Moi. Sporttipuolue. Terveellisemmän elämän puolesta.